Jaahas, täällä ollaan menossa Kiteeltä Joensuuhun päin. Ensimmäistä kertaa näillä kiertueviikoilla mukana täällä avustajana. Taru puhuu täällä kameran toisella puolella. Nyt ollaan torstaipäivässä ja vielä yksi päivä oli Joensuussa edessä. Viikko on mennyt tällä aika nopeasti tässä. Tosi mielenkiintoisia aiheita ollut. Ja huomenna vielä sit yksi mielenkiintoinen uusi aihe edessä. Ja vähän tämmöistä erilaista työskentelyä kuin mihin on ennen tottunut. Näistä teemapäivästä ehkä lemppariksi muodostui toi. On ainakin tähän mennessä sitten vielä huomannut tosiaan se eri. Niin tämän päivän oli kyllä ihan mielenkiintoinen, että noista nuorista sai tosi hyvin irti, että mitä he on mieltä, että mistäkin asiasta. Eli tämä stressiaiheiden päivä on ollut tosi mielenkiintoinen. Ja sitten toi erilaisten oppilaiden kanssa on kyllä huomannut hyvin, mikä ero siinä on vetä tämmöistä päivää yläasteella kuin lukiossa. Et siinä on ihan suuri ero, vaikka voi olla vaikka vuoden erokin vaan, mutta kyllä se vaan erilainen vastaanotto niillä nuorilla on. Ja ehkä päällimmäisen tähän jää mieleen tää Itä-Suomi ja se, että kuin erilaista täällä on kuin tuolla Etelä-Suomessa tai Länsi-Suomessa. Semmosta.